Nyt meillä on luennon aiheena erilaisia toimintakykyjä. Otetaan alusta. Laitetaan tekstitys. Eli luennon aiheena tänään on erilaisia toimintakykyjä liikunnan ohjaamisen näkökulmasta. Tämä luento pohjautuu soveltava liikuntakirjaan sivuille 86-200. Ja luennoitsijana toimii Virpi Remaal ja Niko Leppä. Moikka. Luennon sisältö koostuu siitä, että käydään aluksi läpi yleisiä asioita ohjaamisesta ja toimintakyvyn yksilöllisyydestä. Sen jälkeen käydään läpi tyypillisimpiä vammoja ja sairauksia ja niiden huomioimista ohjaamisen näkökulmasta. Ja sitten lopuksi vielä jaetaan lisätietoja ja linkkejä. Mitä ohjaajan on hyvä tietää aluksi, kun lähdetään liikkeelle? Joo, no kannattaa olla semmoiset terveyden kannalta oleelliset tiedot tiedossa. Eli jos liikkujalla on vaikka todennäköistä, että voi saada sairaskohtauksen esimerkiksi epilepsiassa tai vaikka diabeteksen hoitotasapaino on sellainen, että liikunta voi siihen vaikuttaa, niin sellaisista terveyden kannalta hyvin oleellisista asioista on hyvä olla selvillä. Myöskin sitten kuormituksen ja rasituksen suhteen huomioitavat asiat. Esimerkiksi joskus hikoilu voi laukaista helpommin sen kohtauksen, tai kuntotaso on sellainen, että terveyden kannalta on hyödyllistä määrittää sitä liikkumisen intensiteettiä niin, että tulee semmoisia intensiivisempiä vaiheita ja sitten vähän semmoisia kevyempiä vaiheita siinä tunnin kulussa. Eli vähän intervallityyppistä liikuntaa. Vähän sillä tavalla, kyllä. Joo. Ja motorisen oppimisen haasteet on tänä päivänä hyvin yleisiä. Eli se tarkoittaa sitä, että kun harjoitellaan liikuntaan liittyviä taitoja, niin se oppiminen voi olla hitaampaa ja tarvitaan aika paljon toistoja, että päädytään sitten jollekin tietylle tasolle. Ja ymmärtämisen haasteet on tänä päivänä hyvin yleisiä ihan normiryhmissäkin, niin miten sä, Niko, näet tämän monikanavaisen viestinnän? Joo, tämä on semmoinen asia, mitä kannattaa tuutata ihan niin kuin ryhmässä kuin ryhmässä. Se tarkoittaa sitä, että se sun ohjaajan viestintä on sellaista, että siitä pystyy ottamaan jotain kuulolla, jotain näöllä ja ehkä sitten jotain semmoisella kosketukseen liittyvillä aisteilla. Eli kun me ihmiset on erilaisia, varsinkin tukea tarvitsevat liikkujat, niin siellä kannattaa viestiä niin, että monella aistilla pystyy ottamaan viestejä vastaan. Juuri näin. Toimintakyvyn yksilöllisyys. Miten sä näet tämän asian? No se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että jokainen liikkuja on yksilö. Eli vaikka siellä olisi sama diagnoosi tai vammaryhmä, niin se toimintakyky voi olla hyvin erilainen. Otetaan esimerkiksi vaikka liikkuja, jolla on CP-vamma. Osa liikkuu kahdella jalalla, osa liikkuu pyörätuolilla, osa on sähköpyörätuolissa. Eli toimintakyky voi olla hyvin erilainen, vaikka kaikilla olisi se iso otsikko sitten CP-vamma. Eli oleellista ei ole tietää sitä diagnoosia, mikä se on nimeltään, vaan se, että juuri mikä se yksittäisen liikkujan toimintakyky on ja miten se ilmenee niissä liikuntatilanteissa. Ja sitten siinä tullaakin siihen, että se liikunnan lähtökohta pitäisi olla aina se, että mietinnässä, että miten helpotetaan, miten vaikeutetaan, miten voi soveltaa sitä liikuntaa kaikille liikkujille sopiviksi ja sitten miten tarvittaessa voidaan eriyttää liikuntaa. Kyllä. Ja minkälaisia apuvälineitä liikkujilla kenties on käytössä? Esimerkiksi osa liikkuu pyörätuolilla, osalla on muita liikkumiseen liittyviä tukiratkaisuja. Sitten on hyvä myös miettiä, että miten niin kuin jonkun liikkeen, jonkun tehtävä voi tehdä esimerkiksi tuolissa ja makuulla. Jos liikkuja ei esimerkiksi pääse matolle tehtäviin liikkeisiin, voiko samantyyppistä liikettä kuitenkin tehdä myös tuolissa vähän eriytettynä? Ja on hyvä rytmittää sitä tekemistä, että edellisessä diassa jo puhuttiin siitä tauottamisesta ja intervallityyppisestä liikunnasta, niin liikunnassa on se rytmitys tosi tärkeää ja sen huomioiminen yksilöllisesti. Myös rytmittämistä voi tehdä monella tavoin, että ajalla, toistomäärillä. Voidaan käyttää, joku käyttää kevyempää, joku painavampaa välinettä. Sitten siellä voidaan
rytmittää ja soveltaa matkaa. Hyvä liikkuja, hyvä kuntoinen liikkuja liikkuu pidemmän matkan kuin sitten vähän heikommin liikkuva ja niin päin pois. Sitten jos mennään näihin tyypillisimpiin liikuntavammoihin, niin siellä on hyvin eritasoisia liikuntavammoja olemassa selkäydinvammoissa sekä CP-vammoissa, niin kuin edellisessä esimerkissä jo Niko kertoi. Sen lisäksi erilaiset amputaatiot alaraajoissa, yläraajoissa, niin ne myös luokitellaan liikuntavammoihin ja monet tuki- ja liikuntaelimistön sairauksista. Mitä huomioitavaa ohjauksissa? No joo, eli niin kuin tuossa äskenkin jo mainitsin, niin liikuntavammoissa monesti tullaan siihen, että liikkujalla on joku apuväline käytössä, että miten se saadaan sitten siihen suunnitteluun mukaan, että tiedetään, että osa käyttää erilaisia apuvälineitä, tullaanko sinne ohjaukseen pyörätuolilla vai ilman, onko kenties proteesia käytössä, onko mukana henkilökohtainen avustaja vai tarvitseeko liikkuja vaan jonkun apuvälinen ratkaisun, jolla hän pystyy sitten liikkumaan ryhmän mukana. Miten rytmitetään kuormitusta sillä tavalla, että jos lihakset on vaikkapa jäykät, niin jos me vedetään hirveän kovalla intensiteetillä koko aika, niin voi olla, että sen tuokion päätteeksi on entistä jäykempänä, että onko järkevämpi ottaa taas sitä intensiteetin vaihtelua, että mennään välillä vähän kovempaa, välillä vähän hiljempaa. Ja sitten on hyvä myös keskustella siitä, että mikä on kuntoutuksen ja liikunnan ero. Eli monella liikuntavammaisella henkilöllä kuntoutus on elinehto, osa sitä arkea. Käydään fysioterapiassa useamman kerran viikossa, niin se ei kuitenkaan saisi korvata sitä liikuntaharrastusta tai kilpaurheilua. Eli nämä pitäisi jotenkin synkronoida ja kulkea käsi kädessä, että kuntoutus tukee liikuntaa ja liikunta tukee kuntoutusta, että ne kaikki vie sitä hyvinvointia eteenpäin. Kyllä, ja tuossa itse asiassa tähän diaan liittyen vielä tuo kuva, joka on vasemmalla, niin siitä voidaan nähdä jo, että kuinka monenlaisia toimintakykyjä voi olla vaikkapa liikuntavammojen sisällä. Ja tuo on siis kilpaurheilun luokitteluun liittyvä kuva, jossa vihreä väri kertoo isosta toimintakyvystä ja punainen sitten vähäisemmästä toimintakyvystä. Ja siellä on sitten välivärinä myös tuommoinen oranssi ja keltainen. Niin se, mitä tuossa on huomionarvoista, niin alaraajat on näissä kaikissa luokissa verrattain heikolla toimintakyvyllä, mutta sitten ylävartalossa on isojakin eroja, että voi olla ihan tavallaan täysin toimintakykyinen ylävartalo tai sitten hyvin heikon toimintakyvyn ylävartalo tai jotain siltä väliltä. Ja tästä voisi hyvä esimerkki olla sillä, että meillä on paralympiakelaaja, pyörätuolikelaaja Leo-Pekka Tähti, hänen kilpailuluokkansa on T54. Ja toinen meidän paralympiakultamitalisti kelaaja Toni Piispanen taas kilpailee luokassa T51. Eli kuvasta voi niin kuin päätellä, että heidän lihaksistonsa ja toimintakykynsä yläraajoissa, niin niissä on aika merkittäviä eroja siitä, että toimiko ojentajat, koukistajalihakset, vatsalihakset, selkälihakset. Niin tämän kuvan avulla niin ehkä hahmottaa tätä vammaisurheilun luokitteluakin uudella tavalla. Kyllä. Sitten mennään kehitysvammaisuuteen. Kehitysvammaisuutta ilmenee, se voi olla lievää tai sitten se voi olla vaikeaa kehitysvammaisuutta tai kaikkea siltä väliltä. Ja usein kehitysvammaisuuteen liittyy erilaisia liitännäisvammoja. Voi olla näkövammoja, voi olla puheen tuottamisen vaikeuksia tai sitten voi olla jotain liitännäissairauksia, esimerkiksi synnynnäinen sydänvika tai sitten joku liikuntarajoite siellä taustalla. Mitä ohjauksessa tulee huomioida? Kyllä, eli jos lähdetään siitä, että kehitysvammaisuudessa älylliset toiminnot, arjen toiminnot on pikkusen alentuneita, niin kannattaa huolehtia, että se ohjaus on mahdollisimman selkeää ja jäsenneltyä. Esimerkiksi hyvä olisi käyttää tämmöistä kuvallista tuntisuunnitelmaa, jossa kuvan avulla kerrotaan, että mitä tehdään ja missä järjestyksessä.
ja ehkä kerrotaan vähän myös millä välineillä ja kuinka kauan niitä tehdään. Tilojen on hyvä olla myös selkeitä ja siellä voidaan käyttää apuna esimerkiksi niitä kuvia. Jos puheen ymmärtäminen on vaikeaa, niin kuvan ymmärtäminen on usein helpompaa. Sitten siellä voi olla tämmöisiä käsi- ja jalkamerkkejä, jotka näyttää vaikkapa, että mistä tehtävä alkaa ja mihin se päättyy. Tötsiä, jotka voi näyttää esimerkiksi rataa, miten se menee, ja eri värisiä mattoja tilan jäsentämiseksi. Ja myöskin sitten se, että onnistumiset ja positiiviset kokemukset, ne on tärkeitä kaikille, ne kannustaa ja motivoi liikkumaan, myöskin kehitysvammaista liikkujaa. Tarpeen mukaan niin helpotetaan, vaikeutetaan liikkeitä, sovelletaan niitä sen mukaan, minkälainen se liikkuja on. Mutta annetaan positiivista palautetta ja kehutaan, niin sillä me saadaan todennäköisesti homma rullaamaan hyvin. Mutta huomioidaan myös ne liitännäisvammat ja sairaudet, mistä oli aiemmin puhetta, jotta toiminta on turvallista. Aistivammaisuudessa me ollaan otettu esille tässä erilaiset ja eriasteiset näkö- ja kuulovammat. Ja näkövammojahan voi olla henkilöillä, että voi olla osittainen heikko näkö tai sitten voi olla sitten kokonaan sokea tai jotain siltä väliltä. Voi olla, että toinen silmä näkee jonkin verran, toinen ei näe yhtään. Että nämä on hyvin, hyvin yksilöllisiä ja vaihtelevia erilaiset näkövammat. Ja sitten näkövammaisuuteen liittyy myös se, että nämä synnynnäiset vammat, jos on syntymästä asti ollut sokea, niin se liittyy aika paljon ja riippuu siitä liikkumiskyvystä, että miten se henkilö on oppinut lapsena liikkumaan ja minkälaiset sen motoriset perustaidot on sitten myöhemmin, niin ehkä joitakin asioita on hyvä huomioida myös siellä ohjaamisessa. Kyllä, joo. Näkövammaisen ohjaamisessa on huomioitava, että ohjaaja tekee sen ohjaustyön ja siinä on sitten mahdollisesti opas tai avustaja, joka auttaa sitä yksilöä. Puheen merkitys korostuu näkövammaisten kanssa toimiessa, koska näkemällä saatu informaatio on jollain tavalla rajattua. Kerrotaan asioita, kuvaillaan ympäristöä, kuvaillaan esimerkiksi ketä on paikalla, käytetään nimiä, tämmöiset asiat auttaa näkövammaisia. Huomioidaan etäisyydet niin, että toiminta on turvallista ja että jos vaikka puheella tullut ohje ei heti menekään täytäntöön, niin ei tule mitään törmäyksiä tai muita riskejä. Äänilähteitä, hyvä esimerkki äänilähteestä on pallo, jossa on joku killisevä asia sisällä, niin tämmöisiä ääntä pitäviä välineitä kannattaa käyttää. Myöskin kontrastit väreissä sen vuoksi, että monesti näkövammaisilla on kuitenkin jonkinlaisia näöjäänteitä, kannattaa hyödyntää niitä kontrasteina, värikontrasteina, mutta myöskin sitten tunnustelukontrasteina sillä tavalla, että esimerkiksi asfaltti tuntuu erilaiselta kuin hiekkatie ja sillä tavalla voidaan saada myöskin infoa siihen liikkumiseen. Sitten noihin vielä kontrasteihin sen verran lisäisisin, että suunnat on vaikeita hahmottaa näkövammaisilla henkilöillä, niin niissä kannattaa käyttää esimerkiksi liikuntasalissa eri puolien hahmottamisessa sitä, että jos jollakin seinustalla on vaikka ikkunat, joista ehkä tulee valoa, että jos on näköjäänteitä, niin se valo, kirkas valo erottuu siellä näkövammaisella liikkujalla. Sitten jollain toisella seinustalla voi olla kiinteitä telineitä tai välineitä, puolapuita, niin ne jotenkin vaistoaa ja tuntee siellä sitten paremmin. Tai sitten voi olla, että jollakin seinustalla on vaikka avovarasto, missä ei ole ovea, niin senkin myös niin kun tuntee ja hahmottaa sitten, niin käyttää näitä tämmöisiä erilaisia seiniä niin suuntien hahmottamiseen. Kyllä. Ja ulkona taas sitten myös se, että jos menee autotie jossain, niin se yleensä sieltä kuuluu ääniä ja tai jossain kohisee järvi, niin sekin monasti kuuluu, niin niitä kannattaa hyödyntää. Kyllä, ja kaikki käsin kosketeltavat vinkit, esimerkiksi teippi, jossa on rypistelty vaikkapa viiva, niin sen avulla voidaan asemoida
esimerkiksi heittoa korille tai jotain sitä heittosuuntia sillä, että tunnustellaan se siitä teipistä esimerkiksi. Mutta joo, oleellista myös se, että etenkin pään seudulla olevat ja miksei myös vähän alempana olevat esteet, esimerkiksi auki olevat kaapin ovet, on hyvin vaarallisia, eli pidetään tavallaan esteettömänä se tila sen puolesta, että ei ole tämmöisiä törmäysriskejä tai ulkona alamäkiä tai portaita, jotka tulisi yllättäen vastaan. Turvallisuus on todella tärkeä pointti myös tässä kohdassa, ja kuvassa näkyy henkilö, jolla on valkoinen keppi, niin se auttaa tunnustelemaan sitä ympäristöä, huomaa ehkä portaat, huomaa erilaisia asioita, mutta myöskin sitten muu ympäristö huomaa, että tässä on nyt näkövammainen liikkeellä ja pystyy ottamaan sen paremmin huomioon. Toinen aistivammoista, mitä me otetaan esille, niin on kuulovammaisen liikkujan huomioiminen liikunnan ohjauksessa. Niin mitä siellä pitää ottaa huomioon? Joo, samalla tavalla ohjaajan rooli, että ohjaaja ohjaa suoraan sitä liikkujaa, ja sitten kuulovammaisella saattaa olla tulkki, joka sitten on tulkkaamassa esimerkiksi sanalliset ohjeet. Ja tässä kannattaa muistaa se, että kun annat sanallisen ohjeen, niin pitää antaa tulkille aikaa sitten tulkata se viittomakielellä sille liikkujalle, ja vasta kun hän on saanut sitten ymmärtänyt tämän tulkin tulkkauksen, niin sen jälkeen voi näyttää sen näytön, jos haluaa sen sanallisen ohjeen lisäksi näyttää itse, että miten suoritus vaikka menee. Kuulovammaisten kohdalla muutenkin kommunikaation merkitys korostuu. Näytöt ja ymmärtämisen varmistaminen niin, että jos liikkuja alkaa sitten tekemään jotain suoritusta, niin kannattaa olla varma siitä, että hän on ymmärtänyt sen, ehkä varmistaa vielä, että hän on ymmärtänyt, että miten tämä suoritus tehdään, koska sitten katsekontakti saadaan mahdollisesti vasta suorituksen jälkeen, eikä perään voi huudella, että ei noin, että tuo on vaarallista, niin se ei ole mahdollisesti enää, koska sitten ei pysty kuulolla ottamaan sitä tietoa vastaan. Eli sen takia kannattaa huomioida, että se katsekontakti on hyvin oleellinen, että sen pystyy luomaan. Ja monet kuulovammaiset on taitavia lukemaan huulilta, joten sen takia se puhuminen siitä läheltä eikä vaikkapa salin toiselta puolelta niin on ihan tavallaan hyvä idea. Ja myöskin viittomien käyttö, tukiviittomien käyttö, jos niitä hallitset, tai ylipäätään semmoinen kehollinen kieli, jossa näytetään, että onko joku isoa liikettä vai pientä liikettä, ilmeet, eleet, on semmoiset, joilla voi myös viestiä kuulovammaisille, ja tietysti myös ne kuvat. Tasapaino tuossa lukee sen vuoksi, että jos on pulmia siellä kuulon alueella, niin tasapainoelimet sijaitsee siellä korvassa myöskin, niin voi olla, että pulmat voi liittyä myöskin tasapainoon. Elinsiirron saaneisiin luetellaan ne henkilöt, joilla on sydän, keuhko, maksa tai munuaissiirrännäinen. Ja elinsiirron saaneiden liikunnan ohjauksessa muutamia huomioitavia asioita. Joo, eli suorituskyky saattaa olla alentunut. Palautuminen saattaa olla vähän hitaampaa, ja tähän on lääkkeenä sitten se, että liikuntaa annostellaan oikein ja ajoitetaan sitä oikein. Vähän samaa, mitä ollaan tuossa puhuttu jo aiemmin, että se intensiteetin vaihtelu ja se, että intensiteetti ei ole ainakaan liian kova, jos ei vielä tunne, että missä menee se maksimi, niin sitä ei kannata välttämättä kokeilla siinä sillä tavalla, että jos ei ole ihan varma, vaan aloittaa mieluummin ehkä vähän niin kuin maltillisemmasta liikunnasta. Mutta on myös varmistettava sitten se, että kuinka paljon saa kuormittaa. Eli se liikunnan turvallisuus riippuu hyvin paljon siitä, että mikä on sitten kullakin elinsiirron saaneella se tilanne. Se on jokaisella yksilöllinen, ja se kannattaa varmistaa, koska se tekee liikunnasta sitten turvallisempaa. Riittävä nesteen saanti sillä tavalla, että monet näistä elimistä on yhteydessä siihen, että paljonko meidän systeemissä kiertää vettä ja nestettä, joten vesipullon mukaan, että saa sitten varmistettua, että on juonut tarpeeksi liikunnan aikana. Myöskin vielä oleellinen pointti tuossa viimeisenä, että
että sitä siirrealuetta, mihin se sitten onkaan se elin siirretty, niin sitä on suojattava paineilta, iskulta ja kiertäviltä voimilta. Esimerkiksi kontaktilajeissa, jos tulee isku sinne elimen seudulle, niin se voi olla iso riski. Sitten mistä ohjaaja saa lisätietoja? Etukäteen on hyvä kertoa tai selvittää taustatieto lomakkeella liikkujasta, ainakin perustiedot, aikaisempi liikuntakokemus ja liikuntaaktiivisuus on myös hyvä selvittää. Sitten ohjaajan on hyvä tietää tai selvittää se, mitä siitä terveydestä ja toimintakyvystä ylipäätään on hyvä tietää, mitkä vaikuttaa siihen liikkumiseen. Lähiomaisen yhteystiedot ja sitten ihan sen taustatietolomakkeen lopuksi niin allekirjoituksella tai tukihenkilön allekirjoituksella vahvistetaan se, että ne annetut tiedot pitää paikkansa. Sitten kuvauslupa erityisesti ja lasten ja nuorten liikuntaryhmissä on tärkeä ottaa ja selvittää, saako kuvata, saako haastatella ja missä niitä kuvia saa julkaista. Eli kaikenlaiset somekuvien jakamiset vammaisten lasten liikuntaryhmissä on kielletty ilman omaisten vanhempien lupaa. Tärkeintä on se, että sä kysyt ja kuuntelet, mitä se liikkuja sulle kertoo. Että he ovat itse parhaita asiantuntijoita siinä oman toimintakykynsä kohdalla. Lopuksi tähän on koottu keskeisiä hyödyllisiä linkkejä, joista saa lisätietoja eri vammoista ja sairauksista. Eli tässä on vammais- ja kansanterveysjärjestöjen www-sivujen tiedot. Ja tietysti se soveltava liikuntakirja on sitten se hyvä oppikirja tähän aiheen syventämiseen.